Kaipaatko sinä apua työnhakuun tai urasuunnitteluun? Fore-ammatista löydät kaikki tarvittavat tiedot yli 400 ammatista, yli 2000 tutkinnosta, tarjolla olevista työpaikoista sekä ammattien kilpailutilanteesta. Nyt ja tulevaisuudessa. Fore-ammatin työkalut auttavat sinua näkemään oman osaamisesi ja työllistymismahdollisuutesi selkeämmin. Osaamiskartoituksen täyttäminen auttaa sinua pohtimaan, minkälaista osaamista ja taitoja sinulla on. Ja saat selville tehtäviä sekä ammatteja, joihin osaamisesi sopii. Kykyviisari itsearviointi auttaa sinua pohtimaan omaa työ- ja toimintakykyäsi. Näet sen avulla selkeämmin oman kokonaistilanteesi. Jos haluat, voit myös jakaa osaamiskartoitus- ja kykyviisaritietosi oman asiantuntijasi kanssa ja saat lisätukea työllistymiseen. Fore-ammatti. Löydä urasi, löydä työpaikkasi.